No niin, joo. Allen, Nara, tervetuloa. Terve, terve. Tervetuloa. Joo. Teema on tänään musiikki. Musiikki. Joo. Nara, kuunteletko sä musiikkia? Kuuntelen. Kuuntelen. Joka päivä. No niin, joo. Mä kuuntelen. Mä kuuntelen. Mitä? Nara? Musiikkia. Musiikkia. Mm-hmm. Kuinka usein? Joka? Joka päivä. Joka päivä, joo. Kuuntelen musiikkia joka päivä. Milloin, Nara, milloin sä kuuntelet musiikkia? Milloin? Jos mä menen autolla. Joo. Esimerkiksi kuuntelen musiikkia, kun menen autolla. Mihin sä menet autolla? Aamulla. Töihin, niinkö? Jos menet töihin. No niin, joo. Kun menen autolla tai metrolla töihin aamulla. Joo. Onko sulla kuulokkeet, headset? Kuulokkeet, nämä? Joo, kuulokkeet. Joo. Nappi, pienet nappi, kuulokkeet. Joo, mm-hmm. Kuulokkeet, kyllä. Mä kuuntelen musiikkia kuulokkeilla. Joo. Kuulokkeilla tai headsetilla. Mm. Kuulokkeilla tai headsetilla. Se on englanninkielistä sana, headsetilla. Joo, kyllä. Missä sä kuuntelet musiikkia? Ehkä kotona tai autossa tai missä, Nara? Autolla. Autossa, joo. Töissä, joskus töissä. Joo, kotona, autossa, töissä. Missä kotona? Mikä on hyvä paikka kotona kuunnella musiikkia? Autolla. Kotona. Autossa. Kotona. Mikä on hyvä paikka? Joo. Hyvä paikka. Onko makuuhuone tai kylpyhuone tai keittiö? Kylpyhuoneessa. Esimerkiksi, joo. Joo. Kylpyhuone on hyvä paikka kuunnella musiikkia. Joo. Ootko sä suihkussa, kun kuuntelet musiikkia? Joo. Suihkus, no niin, joo. Ja kuulokkeilla? Ei. Kuulokkeilla. Mistä musiikki tulee? Mistä sä kuuntelet musiikkia? Onko tämä puhelin, kännykkä? Joo, puhelin. Joo. Joo. Nara, mistä sä kuuntelet musiikkia? Puhelimista. Puhelimesta, joo. Puhelimesta. Kyllä. Mä kuuntelen musiikkia puhelimesta, joo. Puhelimesta, kännykästä, kyllä. No mitä musiikkia sä kuuntelet? Kato, ehkä poppia tai rockia, bluesia, jatsia. Joo. Jatsia. Kyllä. Entä tämä? Klassista musiikkia, joo. Kyllä. Etnoa, countrya, rappia. Rappia, no niin. Rappia, joo. Kyllä. Nyt puhu. Mä kuuntelen klassista musiikkia. Kyllä. Pop-musiikkia. Joo, poppia. Poppia.
Kyllä. Jatsea. Jatsea. Rappia. Hyvä. Ja kyllä. Ja rappia. Eli näin mä kirjoitan, kato, rappia tai rappia näin mä kirjoitan. Joo, okei. Okay. Hyvä. Tosi hyvä, kiitos. Ja nyt Alen. Joo. Joo. Kuunteletko sä musiikkia? Joo, mä kuuntelen joka päivä. Joo, kuuntelen. Kuuntelen musaa. Musaa. Joo, musaa. Musaa, musiikkia. Musiikkia joka päivä. Kyllä. Okei. Okay. No milloin sä kuuntelet musiikkia? Kun teet ruokaa tai ei, tai kun sä oot suihkussa. Tai... Aina. Aina. Okei. Okay. Koko ajan. Aina. Koko ajan. Joo. Kuuntelen. Mitä? Kuuntelen joka päivä. Oi. Aina. Joo, kuuntelen sitä aina. Joo, koko ajan. Koko aika ajan. Koko ajan. All the time. Все время. Koko ajan. Joo. No missä sä kuuntelet musiikkia? Missä? Sängyllä on... Makuuhuoneessa. Mm-hmm. Joo. Okei. Okay. Puhelimessa. Joo, puhelimesta. Ei kun paikka. Mikä on hyvä paikka? Esimerkiksi makuuhuone, sänky, joo. Entä koulu? Onko koulu hyvä paikka? Koulu joo. Joo, eli kotona. Missä huoneessa? Makuuhuoneessa. Hyvä. Makuuhuoneessa. Joo. Koulussa. Kuunteletko sä musiikkia koulussa? Koulussa, joo. Joo. Koulussa. On puhelin. Joo. Ja nyt mistä? Mistä? Puhelimme. Puhelimessa. Mistä? Sta. Mistä? Puhelimesta. Joo. Puhelimesta. Kyllä. Mä kuuntelen musiikkia puhelimesta. Puhelimesta. Kännykästä. Tämä on kännykkä. Alen. Kännykkä. Onko sulla? On. Onko sulla? Joo, on kyllä. Puhelimesta tai kännykästä. Joo. No entä radio? Telkkari? Ei? Joo, nyt puhu. Mitä ei? On telkkari. On joo. Telkkari myös. Telkkarista? Yeah. Joo. Telkkarista tai televisiosta? Televisiosta, joo. Entä radio? Ei. Joo, puhu. En kuuntele on radio. Mistä? Radio? Radiosta. Hyvä. Musiikkia radiosta. Joo, en kuuntele musiikkia radiosta. Entä YouTubesta esimerkiksi? Joo. Kuunteletko sä? Joo, joo. YouTubesta. Joo, mistä? YouTubesta. Spotifysta esimerkiksi, YouTubesta. Kontaktista. Joo. TikTokista. TikTokista. Kontaktista. Internetistä, netistä. Joo. Joo. Kyllä. No mitä musiikkia sä kuuntelet? Mitä musiikkia? Vain rap. Rappia. Rappia vain. Joo. Ei klassista musiikkia. Ei. No niin, joo. Puhu, mä kuuntelen. Mä kuuntelen rappia. Joo, mä kuuntelen rappia. Miksi? Miksi vain rappia? Mm,
Oletko nuori ja siksi? Nuori. Koska, joo. Koska... Mitä? Tykkäätkö sä räpistä? Tykkäät, onko se hyvä? Mä tykkään. Tai ei, mä en tykkää. Tykkäätkö? Joo, tykkään. Kyllä. Kuinka nopeasti? Joo. Luen. Okei. Okay. Sanat, joo. Kun, no ei, se laulaa. Ja siis sä tykkäät niistä sanoista, joo, miten räppiä lauletaan. Okei, joo, koska mä kirjoitan, koska mä tykkään. Mä tykkään räpistä. Tykkään räpistä. Joo, okei. Mitä sä et tykkää kuunnella? Mitä musiikkia et? Et tykkää kuunnella. Rock. Joo. Mä en... Mitä? Mä en kuuntele. Mä en kuuntele rock. Joo, rockia. Rockia, jazz. Kyllä. Musiikki. Jatsia. Klassista musiikkia. Country. Kyllä. A country, как переводится? Mitä? A country, это типа западный? Countrya. No, ja mä lähetän sulle linkin myöhemmin ja sä voit kuunnella. Joo, countrya. En kuuntele etnoa, countrya tai sitten. Entä blues? Bluesia kuunteletko? Ei. Okei. Tai bluesia. En kuuntele. Joo, en tykkää. En tykkää. Joo. Jos tykkään sitten. Rap on hyvä. Okei. Kiitos, kyllä. Hyvä. Ja nyt musiikki, instrumentti. Katsotaan. Soittaa plus mitä? Soitatko sä jotain instrumenttia? Alen. Ei. Joo, mitä ei? Mä en. Mä en soitan. Joo. Mitään. Mitä? Joo, mä en. Piano. Soita mitään. Mitään. Nothing. Ничего. Mä en soita mitään. Mä en soita mitään. Joo, instrumenttia. Kyllä. Mitä instrumenttia? Joo. No, mikä se on? Piano. Piano. Kyllä, tosi hyvä. Se on piano. Piano. Minä soitin. Mä soitin pianoa lapsena, kun olin lapsi. Joo, piano. Okei. Tämä on viulu. Se on viulu. Viulu. Joo. Viulu. Mitä mä soitan? Mitä? Pianoa. Mä soitan viulu. En soita viulu. Joo. Okei. Okay. Mutta minä soitan. Minä soitan. Mitä mä soitan? Viulu. Mitä mä soitan? Mä soitan pianoa. Soitan pianoa, viulua. No niin, soitan pianoa, soitan viulua. Joo, tai minä en soita viulua. Joo. Puhu, sana. Mä en. Mä en soita viulua. Joo, mä en soita viulua. Entä piano? Myös ei soitanut pianoa. Joo, en soita myöskään. Mä en soita pianoa. Kyllä. Joo. Sitten rummut. Rummut. Mä soitan rumpuja. Mä
ei soita, on rummut. Rumpuja. Rumpuja. Joo. Mä en soita mitä? Rumpuja. Rumpuja. Joo. No entäs tämä, Alen? Tämä. Ja kitara. Kitara, joo. Se on kitara, kyllä. Kitara. Soitat sä kitara? Soitatko sä kitara, Alen? Ei. Joo, en. Puhu. Mä en. Mä en soita kitaraa. No niin, mä en soita kitaraa. Joo. Ja sitten tässä kuvassa on huilu. Huilu. Soitatko sä huilua? Alen. Mä en soita huilua. No niin, en soita. Joo. Mä en soita huilua. Joo. Ja sitten vielä tämä syntetisaattori. Syntetisaattori, joo. Syntetisaattori, joo. Soitatko, Alen, syntetisaattoria? Mä haluan oppia. No soita. Niin. No niin. On sun syntetisaattoria. Okei. Okay. Onko se hyvä instrumentti? Onko? Joo. On hyvä. Joo. Mä haluan oppia soittamaan. Mitä? Syntetisaattoria. Tosi hyvä. Syntetisaattoria. Joo, haluan oppia. Joo. No entä sun sisko esimerkiksi? Soittaako sun sisko jotain instrumenttia? Sun sisko, kyllä. Mun sisko näyttää kitaraa. Joo, soittaa kitaraa. On kitaraa. No niin, joo, mun sisko. Mun sisko. Soittaa kitaraa. Entä sun äiti esimerkiksi? Äiti soittaa on pianoa. No niin, mun äiti soittaa pianoa. Mm-hmm. Joo, kyllä, okei, hyvä. No entä sun ystävä, paras ystävä? Best friend, joo, sun paras ystävä. Ei soita mitään. Ei. No niin, joo, hän ei soita. Ei soita mitään. Ei soita mitään instrumenttia. Kyllä. Hän ei pidä. Joo. Joo. Hyvä. No niin. Muistatko nyt, Alen, esimerkiksi, no vaikka tämä. Mikä se on? Piano, kitara. Piano, kitara, joo, tämä. Synteetti. Ale? Ei mitään. Synteetti. Synteetisaattori, joo. Huilu. Huilua. Joo. Kato, se on huilu. Joo. Se on huilu. Mitä mä soitan? Mitä? Huilua. Joo. Se on piano. Mitä mä soitan? Pianoa. Joo. Kitara. Se on kitara. Mitä mä soitan? Kitaraa mä soitan. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Ja nyt vielä tämä. Joo. No niin. Katsotaanpas nyt näin. Tehdään. Joo. Elikkä harmonikka. Sano. Harmonikka. Puhu. Harmonikka. Joo. Harmonikka. Harmonikka. Joo. Sitten tämä
Saksofoni. Saksofoni. Saksofoni, joo. Saksofoni. Kitara. Ja ei, ei. Ukulele. Ukulele. Joo, ei, ei kitara. Uku, ukulele. Joo, tämä. Balalaikka. Balalaikka. Joo. Ja tässä kuvassa on kontrabassa. Kontrabassa ja tässä kuvassa on trumpetti. Trumpetti. Sano. Trumpetti. No niin, joo. Nyt sano kaikki. Alen hetki pieni. Puhu. Joo. Saksofoni, ukulele, balalaikka, trumpetti, okay. Kontrabassa. Kontrabassa. Joo, okei. Okay. No, soitat sä saksofoni esimerkiksi? Ei. Ei. Joo. No niin, hyvä. Joo. Mä en soita. Pieni hetki, mä kirjoitan. Mä en soita. Mä en mitä? Soita saksofonia. Saksofonia, joo. En soita saksofonia. No entä sitten ukuleleä, soitat sä? Mä en soita ukuleleä. En soita. Ukuleleä, joo. Ukuleleä. Entä trumpetti? Soitat sä trumpettia? Trumpetti. Joo. Trumpetti. Ei, en soita. En soita trumpettia. Trumpettia, joo, kyllä. Hei, kello 2. Alen, mikä instrumentti on hyvä näistä? Mikä on hyvä? Näyttää ukulele. Ukulele, joo. Se on hyvä. Okei. Okay. Haluatko oppia soittamaan ukulele sitä? Joo. No, 50-50. Okei, okay. Ehkä. Maybe, может быть, ehkä. Joo. Joo, kyllä. On se ihan hyvä instrumentti. Ja sitten mä tykkään, se on hyvä, mä tykkään saksofonista. Joo, saksofonista mä tykkään. Okei, okay. Kiitos. No hyvä. Joo, hyvä. Ja siinä kaikki. Odotapa hetki pieni. Joo, kyllä, odota.